Sekaiset viinisuositus 2.0 mun nimi Ilkka Sireen ja nyt on aika olutsuosituksen. Joulu lähenee ja viime viikolla laitettiin joulupöytään jouluviinisuositukset. Jos ette muista mitkä ne oli, niin se oli tosiaan Alata, Valkkari Toskana alueelta ja Cortese Sisiliasta. Jos ette ole vielä käynyt poistamassa, niin käykää poistaa nämä vinkut. Mutta niille, jotka ei välttämättä sitten vinkuista niinkään innostu tai sitten muuten vaan haluaa maistella myös oluita joulupöydässä, niin meikäläisen joulupöydässä tänä vuonna tulee olemaan tämmöinen ihme saksalainen sanahirviö kuin Schlengfelrauchbier Urbock tai vastaavaa. Älkää mun lausumista välittäkö, tosiaan opiskelin ehkä vuoden verran saksaa ja se on unohtunut aika nopeasti. Kuitenkin savuolut Bayerin alueelta Saksasta ja käsittääkseni 1600-luvulta jo tämä kyseinen panimo on tehnyt tätä bisseä tai ylipäätänsä olutta. Ja maistetaan minkälainen meininki. Kuten väristä huomaa, että kyseessä on vähän tummempi tapaus. En siis oluesta niin hirveästi tiedä, että tippuuko tää johonkin. En uskalla sanoa mihin kategoriaan, koska olut nörtit tulee lynkkään, mutta kuitenkin väriltään tummempi ja erittäin savuinen. Nyt voitte sulkea silmät, haistaa tätä olutta ja kuvitella, että olette jossain savusaunassa tai sitten joku on polttanut teidän saunan just joulun kunniaksi, niin tämmöiset samanlaiset aromit varmaan tulee sieltä. Erittäin tommonen just sammunut nuotio ehkä voisi kuvastaa parhaiten tätä tuoksua. Mutta myös sieltä tulee tuommoista tiettyä semmoista mallasmaista aromia maistaa. Ja sen takia, miksi mä tykkään tästä, että vaikka se enteilee hyvin paksua ja semmoista tuhtia, siirappimaista olutta, niin se ei ole ollenkaan semmoinen, että totta kai siellä pysyy se savunen aromi, mikä on selkeästi tämän niin kuin tämän oluen juttu, mutta siellä on tietty semmoinen raikkaus, että se ei ole todellakaan semmoinen mämmi olut, vaan siellä on semmoinen tietty freesius ja hapokkuus taustalla, mikä leikkaa mukavasti sitä, ja sieltä tulee enemmänkin just se mallasaromit sieltä taustalta sitten siirtyy mastaan vielä kerran. Mun mielestä herkullinen tapaus, yksi sanotaanko lemppari tummemmista oluista tällä hetkellä, varmaan niin kuin nimenomaan joulun kohtia kun mennään, niin tämän tyyliset oluet rupeaa maistua enemmän ja enemmän. Joten käykää testaamassa. Mä en enää yritä edes lausua tätä. Urbock, pitäkää se mielessä ja poistunut pitää ihan luntata koneelta. 3 EG 77 Genttiä Alkosta. Tämmönen erittäin hauska old school etiketti. Niin käykää poistaa ja testaa, tää on ollut oikein mainio. Ja ei muuta kuin erittäin hyvää joulua kaikille. Viettäkää paljon aikaa perheen kanssa ja hyvien ystävien kanssa ja rauhoittukaa, ottakaa iisistä, älkää stressatko mistään, vähiten viineistä ja oluista, älkää stressatko niistä. Jos ette satu saamaan näitä, niin siitä 5, pitäkää vaan hauskaa ja rauhoittukaa. Ja eiköhän palella sitten lähempänä uutta vuotta maistelemaan ehkä jotain kuohuvaa. Ei muuta kuin ensi viikkoa seuraavaan viinisuositukseen, morjes!